Moi. Minä kerron sinulle tarina, jota kukaan muu koskaan ennen ei ole kertonut. Sen nimi on Ditivalkoinen Kyyhkynen. Ja se kuuluu näin. Olipa kerran ja saattaa olla, että on vieläkin pieni valkoinen kyyhkynen. Ei sellainen harmaa kaupungissa elelevä pulu, vaan kauniin vitivalkoinen kyyhkynen. Sellainen, joista kerrotaan saduissa ja tarinoissa. Tämä pieni kyhky oli kuullut kerrottavan sen kaukaisesta sukulaisesta, joka oli tuonut Noalle vihreän oksan arkkiin ja erästä kyyhkysestä, josta oli tullut kuuluisa kansainvälisesti, kun sitä oli alettu sanoa rauhankyyhkyseksi. Niinpä tämä pieni kyyhky toivoi olevansa, kuten muut kyyhkyset, yhtä tarpeellinen. Se yritti ja yritti, mutta eränä päivänä se huomasi olevansa väsynyt yrittämään tai tekemään mitään. Se asettui yksin syvälle metsään, kuunteli tuulen huminaa ja katseli taivaalla lipuvia pilviä. Eräänä syksyisenä päivänä pieni kyyhkynen näki oksaltaan lapsien tulevan metsään leikkimään. Lasten nauru kuulosti sen korvissa tiukujen helinältä. Pieni valkoinen kyyhkynen lensi aivan heidän lähelleen. Se istui oksalla, katseli ja kuunteli. Yhtäkkiä lapset alkoivat tapella. Heille tuli kova riita. He tönivät toisiaan. Pieni valkoinen kyyhkynen hätääntyi. Miksi he noin tekevät? Pieni kyyhkynen lensi oksaltaan kohti riitapukareita. Se alkoi sirkuttaa ja teki pieniä syöksyjä lapsia kohti. Lopettakaa! Lopettakaa! Se sirkutti. Hei! sanoi toinen lapsista. Ihan kun tuolla linnulla olisi meille asiaa. Joo, sanoi toinen. Se varmaan haluaa, että me lopetetaan tämä riita. Anna anteeksi, että mä tönäisin sua. Joo. Anna säkin mulle anteeksi, että mä, mä määräsin sua liikaa. Joo. Ollaan taas kavereita. Lapset kertoivat innoissaan ryhmän aikuisille ja muulle ryhmälle, mitä oli tapahtunut. Pieni Kyyhkynen seurasi lapsia uteliaana päiväkodille. Se istui pihapuuhun ja katseli avonaisesta ikkunasta sisään. Ja mitä se näkikään? Lapset piirsivät siitä kuvan. Kuvassa pieni Kyyhkynen istui puun oksalla onnellisena ja sen rintaan oli piirretty sateenkaaren värinen sydän. Tästä tulee meidän riitojen ehkäisy kyyhkynen. Se muistuttaa kaikkia lapsia siitä, ettei turhista asioista kannata riidellä, se kuuli lasten selittävän opelle. Lapset laittoivat kuvan seinälle. Kyhky huomasi, ettei se ollutkaan enää väsynyt ja surullinen. Se ymmärsi, että se oli juuri hyvä sellaisena kyhkysenä kuin oli. Niinpä pieni kyyhkynen lensi iloisena maailmalle. Aina silloin tällöin se palasi päiväkodin pihapuuhun katsomaan piirustusta ja tarkkailemaan päiväkodin lapsia. Ja silloin päiväkodin lapset kertoivat isille ja äideille, miten päiväkodin pihapuussa oli nähty pieni valkoinen kyyhkynen, joka sai lasten riidan loppuun. Mieti, millaisia ajatuksia tarina sinussa synnyttää. Oletko sinä nähnyt tuota tarinan kyyhkystä? Tai miten voisit rakentaa sellaisen leikin tai toiminnan, jossa jokaisella lapsella olisi kiva ja turvallista olla? Ensi viikolla kuulet uuden tarinan. Siihen asti. Moi. Moi.